Tervetuloa taas mun mukaan reissuun. Tästä on taas alkamassa uusi seikkailu. Ollaan tässä Pirttimäen ulkoilualueen alkupaikassa. Tässä takana on tällainen kahvila, jossa kivenheiton päässä on Buudomjärvi, jonka mukaan on nimetty suomalainen bändikin, tai siis nykyisin kaksi bändiä. Ei siitä sen enempää. Olisi tarkoitus kulkea Nuuksion kansallispuistossa sellainen 54 kilometriä. Kaksi yötä ajattelin viettää täällä tällä kertaa. Kiva päästä tutustumaan tähänkin etelän helmeen. Siinä oli reitin ensimmäinen pikkujärvi. Tämän varrella on yhteensä järviä ja lampia joku 28. Siispä vedenlähteet ei ainakaan lopu kesken. Reitin alussa on pikkasen asutusta ja muutama auto. Ja siksi meillä saattaa vähän auton ja ääntäkin kuulla. Mutta entä sitten onneksi hirveän pitkä matka, että päästään kunnolla tuonne kansallispuiston siimekseen. Siispä eteenpäin. Kyllä hieno päivä olla taas liikenteessä. Ja täällä on joku asteen verran pakkasen puolella. Ja aurinko paistaa. Aivan mahtavaa. Tässä joskus aamujalla on tullut ihan pikkainen lumipeite. Ja onneksi on jäänyt puihin ja hieman maastoakin. Nätin näköistä. Fractured Rider niminen YouTube-kanava mulle tossa jokin aika sitten huikkasi, että seuraava reissu sitten Nuuksioon. No ilmeisesti se jää jonnekin tuonne takaraivoon muhimaan, kun tossa muutama päivä sitten mietti, että mihinkään sitä lähtisi, kun johonkin on päästä. No tää on ihan näppärä matkan päässä. Tässä on tosissaan Helsinki ei oo pitkällä. Espoossa ollaan. Nyt kävellään vähän matkaa tällaista autotietä. Sitten kohta päästään taas takaisin maastoon. No niin, siinä oli aikamoinen pätkä asfalttia tossa välissä. Aika tylsää kulkee. Huomaat on vähän ehkä pikaisesti tehnyt tämän reitin. No eipä siinä. Nyt ollaan sitten suuntaamassa tonne vähän syvemmälle Nuuksion kansallispuistoon. Tää puisto on perustettu muistaakseni 1994, eli tämä on aika tuore tapaus. En ole ihan varma, minkä kokoinen tämä nyt oli. Olisiko ollut 55 neliökilometriä. Ainakin isompi kuin Isojärven kansallispuisto, siitä mä olen aika varma. Ai.
kävellessään ehtii ajatella monenmoista. Huomaa, että tänään vähän ajatuksia varjostaa uutinen, joka tuli aikaisemmin tällä viikolla Pyhäluostolla eksyneestä vaeltajasta, joka löytyi sitten menehtyneenä. Kyllä kummasti pistää miettimään. Täytyy näin kuin yksinkin liikkuu, niin pitää ne järkipäässä itsellä just, ettei te vaan sattuisi mitään tapaturmia. En tiedä sitten, että mitä kyseisessä tapauksessa on tapahtunut, mutta yhtä kaikki todella surullista. Auringon laskeessa metsän taakse lähestyn Pöksynhaaran Korpijärveä, jossa olin suunnitellut viettäväni yön. Valon hiljalleen hiipuessa myös suunnitelmani rippeet katoavat henkäyksen lailla kylmenevään ilmaan. Polveni on kipeytynyt päivän aikana pisteeseen, jossa joudun tekemään ratkaisun, joka synkentää mielialaani.
Päätän tehdä korjausliikkeen ja kulkea vielä noin 4 kilometriä Urjaan, josta on vain toinen samanmoinen Haltian luontokeskukselle. Pimeän tullen saavun Urjaan. Kenkäni ovat kosteat ja viimeiset kilometrit olen haaveillut nuotion lämmöstä. Pettymyksekseni joudun kuitenkin toteamaan, että puuliiteri on tyhjä. Syön otsalampuni valossa ateriani ja ryömin makuupussiini lämmittelemään. Yö on pitkä ja levoton. Onneksi aamu tuo kuitenkin tullessaan uutta päättäväisyyttä. Huomenta. Taas ollaan polulla. Joku 3-4 astetta pakkasta. Seilijä vähän harkitsi mun vaihtoehtoja ja katoin reitin suoraan tonne Haltian luontokeskukselle. Syy siihen on se, että mun polvi kiipeytyi eilen tosi paljon ja se on edelleen tosi kipeä. Kyllähän mä niinku sisulla pystyisin jatkamaan, mutta onko siinä mitään järkeä? Toinen syy, minkä takia nyt pakko tehdä tämmönen ratkaisu, on se, että en ottanut... No niin, liukasta on. No hyvä aasinsilta siihen, mihin olin tulossa. Eli siis en sitten tullut ajatelleeksi sitä, että tässä on aika monta päivää tullut vettä kunnolla ennen kuin lähdin tänne reissuun. Ja se aiheuttaa se, että toi polku monessa kohti muistuttaa vähän enemmän lampea. Vettä on tosi paljon ja sitten kosteikot on ollut aikamoisia ja niitä ei niin vaan kierrellä. No, normaalisti mun kengät kyllä kestää ihan todella hyvin kosteutta, mutta nyt se oli sitten vähän liikaa. Otin kyllä yöksi telttaa pohjalliset, joten ne oli kyllä ihan jees, mutta kyllähän aika kylmät nämä itse kengät on, kun on ollut pakkasta. No, joku voisi sanoa, että tekosyitä. Saa ajatella niin, jos haluaa. Mä ajattelen, että tää on ihan yhtä vaikea tehdä tämmönen päätös ja jättää reissu kesken kuin se, että mä lähtisin väkisin vääntämään tätä, koska eihän mielellään tätä reissua jätä kesken. Mutta pakko pitää järki kädessä. No, eilen käveltiin kuitenkin sellainen 18 kilometriä. Ja tänään on vielä sellainen 3-4 kilometriä Haltialle ja me ottelen sinne bussia ja lähden sitten kotia kohti tekaisin. Nautilaan työllä tästä loppumatkasta. Tästä nyt tuli vaan tällainen pintaraapaisu reissu, mutta eipä siinä. Sehän tarkoittaa sitä, että on aina parempi syy palata uudestaan mahdollisimman pian. No niin, nyt ollaan sitten reitillä kohti Solvallaa, johon päättyy tämänkertainen reissu. Ikävä kyllä. Tässä vähän mietiskelin, niin luulen, että mun polvi kipeytyi siitä eilisestä noin 3 kilometrin asfalttipätkästä. Tällaiset kovat alustat ei ole oikein mun mieleen, vaan vanha vamma tai vanha ongelma tää polvi. Joka nyt on kyllä sen välillä oikuttelee näillä vaelluksella, mutta ei se nyt yleensä mikään hirveän paha ollut tai ainakaan sellainen, että olet tehnyt yhtään mieli niinku keskeyttää. Nyt on pakko. No, aina voi tulla uudestaan, eikö näin? Thank you.
Tuossa suunnassa on Soloalla. Mutta. Tuolla on luola. Mennään siis sinne. Se oli sellainen niin sanottu lippaluola. Niin, lippa on kuvaava luola, ehkä ei, mutta yhtä kaikki aika komeat kalliot. Tällä alueella niin tuntuu olevan aika paljon. Tässä kävelee tätä tietä pitkin, niin vähän väliä puiden siimeksi tähän pilkottaa jonkinnäköinen kunnioitettavan kokoinen kallio. Onkohan tämä nyt sitten Solvallan aluetta? Muistaakseni täällä jonkin verran harrastetaankin kiipeilyä, vai onko sitten laskeutumista. Komeat on kalliot kyllä, joo. Kyllä tässä koko ajan niin kuin, reissun aikana niin on tullut uusia ideoita, että missä sitä voisi täällä pyöriä. Täytyy ruveta suunnittelemaan erilaisia reittejä ja ruveta niitä pikkuhiljaa sitten käymään läpi. Kyllä tämä sellainen paikka on, että täällä riittää nähtävään, että polkuja on älyttömästi ja monenmoista maastoa. Voin kyllä suositella. Nyt toki olosuhteet oli mitä oli. Ja tänään nähtävästi vielä iltapäivästä alkaa satamaan oikein kunnolla lisää vettä ja se jatkuu jonnekin aamuyöhön. Joten polut sen, kun menee heikompaa kuntoa. Eli hyvä ratkaisu. Nyt viimeiset kilometrit ja katsotaan, jos joku kahvilais siinä auki, ne voisi juoda kupposen teetä samalla kun ottelee bussia. Taas on yksi reissu takana. Mä oon tässä bussipysäkillä Valtion luontokeskuksen vieressä. Tästä lähdetään sitten kohti Espoon keskustaa ja sieltä junalla Helsinkiin. Autojakin kulkee aika paljon. Kuten äänestä huomaa. Vähän voipunut olo ja vähän kyllä harmittaa, että tää reissu meni nyt näin, mutta minkäs sille voi. Kiitos jälleen seurastanne ja kiitos, että katsotte mun videoita. Jos et ole vielä tilannut mun kanavaa, niin käy tuosta alhaalta painamassa tilaa tai subscribe. Kaikki kanavatilaukset ja videotykkäykset auttaa mua todella paljon eteenpäin tällä valitsemallani tiellä. Nähdään taas seuraavalla reissulla.